rouge, pomme de valette, pomme d'api, tapez, tapez, riz. Pomme de valette, pomme d'api, tapez, tapez, rouge, pomme de valette, pomme d'api, tapez, tapez, riz. Molemmat jalat koko ajan yhtä aikaa. Lisätään haitsu. Ja musiikkitunti ja musiikin opettaja voi olla sellaisia asioita monen oppilaan elämässä, jotka on niin se kirsikka siinä kakun päällä. Et se on se juttu, joka sen kruunaa ja se tekee siitä koulupäivästä kivan päivän, se tekee siitä koulutalosta kivan talon, että siellä on vielä se bänditilakin siellä kellarissa ja se mahdollistaa sitten myöskin niiden muiden asioiden oppimisen.